Sisko Marja Maaus, ATT-toimitusjohtaja, joka on tehnyt pitkään alalla ja vaikuttanut. Ja hänellä on varmaan tämmöinen aika laajakin näkemys nimenomaan tältä vuokra-asuntotuotanto-rakennuttamispuolelta ja myös sieltä asuntotuotannon puolelta nimenomaan. Ja näkee alueen, ei näe yksittäisiä kiinteistöjä, mutta pystyy miettimään vähän laajemminkin juttuja, mitä on tehnyt ja kehittänyt erityyppisiä asuinalueita. Toinen on sitten tietysti täällä rahoituksellisessa puolella, niin Hannu Rossilahti, joka on taas vienyt sitten niin kuin sitä meidän alan niin kuin rahoituspuolta eteenpäin. Ja sitten energiatehokkuushan siellä on Rossilahden puheessa kovasti noussut jo vuosia esille, mikä on vaikuttanut mun mielestä koko Suomeen, nimenomaan tämä energiatehokkuuden alalla. Hän on rohkeasti kyllä vienyt sitä niin kuin laitosta, missä hän toimii, niin vähän eri suuntaan. Esimerkiksi kuntarahoitus, joka pystyy nyt järjestämään rahan kaikkiin, melkein sen varassa oltu tuossa ainakin ARA-tuotannossa, niin että kyllä muista se Pekka Averio on yksi, joka on saanut sen kuntarahoituksen kyllä pyörimään. Muista, miten aika lailla nollasta ja epäillen siihen suhtauduttiin. Että aina kun on joku ongelma, niin sitä kysytään tältä Matti Inhalta, hypoteekkiyhdistä. Mulla ei ole mitään tekemistä sen asian kanssa, mutta olen huomannut, että häneltä aina kysytään. Ja hän tulee esiin ja hän sanoo aina reippaasti jotakin ja usein mä en ole edes tykännyt sitä, mitä se sanoo, mutta jos puhutaan että vaikuttamisesta, niin, mutta sillä on niin kuin aina joku ajatus kuitenkin, kun kaikilla ei ole. Sato sen takia, että siellä on vuokra-asumisesta niin kuin tavallaan lähdetty kehittämään sellaista. Se ei ole enää, niin kuin vuokra-asuminen ei ole enää niin kuin asuntomarkkinoiden apupoika, vaan siitä on tullut todellinen tällainen tekijä ja me nähdään nyt Saton toimesta esimerkiksi tällaisia hyvin, hyvin vaativille asiakkaille tehtyjä vuokra-asuntoja ja tämä on mun mielestä upea avaus sitten siellä vuokra-asuntorintamalla. Mutta ihan jokerina mä haluaisin tuoda tähän tällaisen asian kuin kuntoarviointi. Asuntomarkkinoilla tänä päivänä on erittäin iso asia se, että meillä on eri vuosikymmenillä rakennettua asuntotuotantoa ja RAK Systems on aivan erinomaisella tavalla ja pitkäjänteisellä tavalla tuonut sitten erilaisia tuotteita tänne asuntomarkkinoille, joilla voidaan niin kuin tuoda tavallaan yhdeksi elementiksi se, että kuinka hyvin asuntovarallisuutta on hoidettu. Suunnittelijat on sellainen ryhmä, jota ei juuri koskaan niin kuin nosteta esille, vaikka ehkä syytä olisi. Ja yksi semmoinen niin kuin pitkän linjan puurtaja ja voisi sanoa omalla ammattitaidollaan niin kuin tätä asuntosuunnittelua eteenpäin vienyt henkilö on esimerkiksi Kirsti Siveen. Kuntasektori on myöskin sellainen, joka saattaa joskus jäädä pikkusen niin kuin varjoon. Niin mulle tietysti tulee mieleen Kuopion asuntotoimijohtaja Hannu Harjunheimo, joka on meille varmasti kaikille tuttu ja kyllä kengänpäitään kuluttaa myydessään ja markkinoidessaan sekä Kuopiota, mutta noin laajemminkin, niin on pystynyt luomaan semmoista konsensusta ja näytöt on niin kuin vakuuttavia yhteistyössä, mitä siellä Kuopiossa on aikaansaatu kaavoittajien ja luottamusmiesten ja virkamiesten kesken ja erittäin hyvää myöskin yhteistyötä heillä on rakennuttajien ja rakennusliikkeiden suuntaan.